Böö! Nyt ollaan täällä, no niin just menee rekka ohi. Nyt ollaan täällä Pälkäneellä lataamassa sähköautoja ja meillä on täällä alan ammattilainen vähän kertomassa lataamisesta. Kerro nyt ensin vähän, että kuka sä oot? Morjesta vaan kaikille. Mä oon Antti Pulkkanen Nesteeltä. Vastaan Nesteen latausliiketoiminnasta ja ollaan täällä Pälkäneellä Neste Aapiskukko asemalla. Hei! Electric Weekend 2-4. päivä elokuuta voi koskella Suomen hauskin ja paras sähköautotapahtuma. Katso lisätietoja Facebook-sivuiltamme. Electric Weekend. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikelle muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. No mitä sä teet siellä Nesteellä? No, mä vastaan Nesteen latausliiketoiminnasta, eli Joo. Suomessa ja Baltiassa siihen kuuluu Nesteen latausverkoston kehittäminen ja laajentaminen sekä henkilöautoille että sitten raskaalle liikenteelle tulevaisuudessa. Sitten meillä on lisäksi räätälöidyt latausratkaisut esimerkiksi yritysten varikoille, työpaikoille, missä sitten toteutetaan semmoinen latausratkaisu, mikä palvelee asiakasta Joo. parhaiten. Joo. Ja totta kai tässä kaikessa on tavoitteena, että tästä tulee Nesteelle menestyksekästä tulevaisuuden liiketoimintaa. Joo. Ja sen perässä tässä ollaan. Joo. Eli tosi mielenkiintoinen ala ja markkina ja kovaa vauhtia kehittyy. Joo. Ja varmaan tarkkaavaisimmat on huomannutkin, että Nestehän on mun kanavan yhteistyökumppani. Ja nyt on just päivittänyt uuden mainoksen, jossa on tullut paljon uusia täppiä tänne Suomi-kartalle. Niin mitä tämä nyt tarkoittaa? Siinä on niin kuin vähintään tuplaantunut se täppien määrä. Kyllä, eli latausverkosto kasvaa voimakkaasti tänä vuonna. Eli tehdään näitä suurteholatausasemia pääväylien varsille. Ja tämän vuoden loppuun mennessä meillä tulee olemaan lähes 40 suurteholatausasemaa Suomessa ja Baltiassa sitten varmaan jotain ehkä 6 kappale. Joo, ja tämä Pälkänekin on nyt yksi niistä uusista. Pälkäne on yksi uusista, eli näitä nyt tulee lisää ja nythän just hiljattain avattiin tuohon Nurmijärvelle. Myllykuppoon tuli. Siellä on 600 kilowattia, 6 lataussatelliittia, eli tämä hyvin tyypillinen kokoonpano Nesteen latausasemalle. Ja Linnatuuleen tulee siihen Janakkalaan, eli Helsinki-Tampere puoliväli. Molemmin puolin tulee sekä kevyen liikenteen latausasema että myös Nesteen ensimmäiset raskaan liikenteen latausasemat. Eli sitten rekoille on siellä, onko se vähän isommat tilat vai miten se eroaa sitten? Ei Joo. varmaan ihan samanlainen setup ole siellä. No ei, että siis toki silloin pitää huomioida kaikki niin kuin kääntösäteet ja se tila ihan eri tavalla. Joo. Ja hieman siellä niin kuin pihaa laajennetaan, että sinne mahtuu myös pitkällä yhdistelmällä lataamaan. Ja siinä on semmoinen spesialiteetti, että ne laturit on nestejäähdytettyjä, eli ne pystyy antamaan jatkuvaa lataustehoa 400 kilowattia, mikäli se rekka pystyy ottamaan sitä vastaan. Eli sillä pystytään takaamaan sitten näille rekoille nopea lataus. Joo. Mikä siinä on se koko kentän teho? Koko kentän teho meillä on kummallakin puolella 800 kilowattia nyt näin alkuun. Joo. Ja sitä sitten jaetaan siinä näiden latausasemien välillä. Ja monta pistoolia siihen raskaalle? Raskaalle tulee per puoli nyt alkuun 1 pistooli. Joo. Ja sitten tarvittaessa laajennetaan sitten lisää tulevaisuudessa, kun kysyntä kasvaa. Et se markkina on vielä aika pieni tällä hetkellä, mutta tosta se lähtee. Ja siihen lähtöön tarvitaan just näitä latausasemia oikeilla paikoilla. Ja tämä Janakkala-Linnatuuli on ehdottomasti yksi niistä oikeista paikoista. Joo, se on ollut vähän, jossain on nähnyt tuolla Facebook-ryhmissä, kun on joku rekka sitten tullut tällaiselle perushenkilöauton latausasemalle ja sitten se täyttää koko pihan siitä, niin se ei ole ehkä ihan optimaalinen. Näinhän se on, ja etenkin pitkällä yhdistelmällä, niin eihän sinne edes mahu ajamaan. Että toi on sitä tulevaisuutta ja tosta toi lähtee ja myös se verkosto tulee kehittymään tulevaisuudessa. Joo. No hei, pitäisikö me laittaa nyt toi sun auton lataukseen, ettei me tässä seisota turhan takia? Niin ilman muuta. Sä voisit näyttää nyt vaikka, miten se tämä maaginen korttimaksu toimii. No niin, sehän on erittäin kätevä. Eli mä avaan nyt ton auton latausportin. Tässä ollaan nyt laturilla numero 3.
Eli se tietohan me tarvitaan sitten tuohon korttimaksamiseen. Noin. Joo. Nyt on kaapeli kiinni. Sitten vaan mennään tähän. Tää on hyvin simppeli. Painetaan aloita. Sitten valitaan laturi numero 3, mikä oli kiinni. Ja nyt mä maksan tämän lähimaksulla tosta. Tapahtuma hyväksytty. Siitä se lähtee ja pieni hetki siinä menee, että se käynnistyy. Latausta valmistellaan. Ja noin se lähtee. Nyt auto ja laturi rupesi juttelemaan keskenään ja siitä se lähti lataamaan. Eli tosi helppo. On myös Neste-appillä myös helppo ladata. Ja ehkä nuo lataukset tällä hetkellä menee vähän niin kuin 50-50, että puolet maksaa kortilla ja puolet sitten Neste-appillä. Joo. No nyt sitten kun täällä on näitä satelliitteja, te olette valinnut Kempowerit, mistä mä olen tosi iloinen, koska mä tykkään ainakin, että saa katsottu, että mikä se lataustilanne on milläkin hetkellä sillä QR-koodilla ja Kyllä. hyvin toimii nuo vehkeet. Niin. Joo, ollaan oltu todella tyytyväisiä kyllä Kempowerin ja etenkin laitteiden toimintavarmuus. Sehän tietenkin sähköautoilijoille on kaikki kaikessa, kun usein se latausstoppi suunnitellaan, niin totta kai ehdoton edellytys on, että laitteet toimii, niin Kyllä. Toimintavarmuus on hyvä ja siitä ollaan saatu paljon positiivista asiakaspalautetta. Joo. No mitäs näissä kaapeissa nyt sitten on? Tällaiset pömpelit on aina sitten täällä. Joo. Isot vihreät ja siniset pömpelit. Niin. No, tässä on sähkökeskus. Okei. Eli siellä on niin kuin osa sähköinfrasta ja tämä on sitten se latausaseman kannalta hyvin olennainen. Eli puhutaan tripla kaapista. Eli ton pystyy varustamaan tehomoduuleilla 600 kilowattiin asti. Täällä Pälkäneellä on tällä hetkellä 400 kilowattia. Joo. Ja me pystytään tänne niin kuin jatkossa sit lisäämään noita satelliitteja tulevaisuudessa, kun kysyntä kasvaa. Et täällä me aloitetaan tällä kokoonpanolla, koska me uskotaan, että just tähän paikkaan tämä on hyvä nyt alkuvaiheessa. Kyllä. Joo, ja tässä nyt, mitä mä nyt oon tätä väliä ajanut, tää on aika hiljainen kuitenkin, että ei tässä kuutta varmaan tarvitakaan vielä. No ei kuutta tarvita vielä ja tää on niin kuin etenkin tämmönen sesonkipaikka sitten, että kesällähän täällä on tosi vilkasta ja paljon väkeä ja sitten niin kuin, kuten monilla muillakin matka-asemilla, niin sitten viikonloppujen ja sesonkien ulkopuolella on hiljaisempaa ja sitten taas niin kuin asiakaskäynnit moninkertaistuu sitten näinä vilkkaina aikoina. Et nythän kesäliikenne alkaa ja varmasti tulee olemaan tosi paljon lataajia Nesteen verkostossa myös. Joo. Miten sä näet nyt tämän Suomen latausverkoston? Onko se nyt riittävä vai pitääkö sitä vielä parantaa? No varmasti pitää parantaa ja on niin kuin yhä tilaa niin kuin hyville latausasemille. Tokihan niin kuin tilanne on todella hyvä verrattuna siihen, mitä se oli vaikka vielä joitakin vuosia sitten. Että kyllä sähköautoilijan on Suomessa hyvä olla ja niin kuin matkat kyllä taittuu, kun vähän suunnittelee ja katsoo mihin menee. Ja esimerkiksi nämä meidän latausasemat, se 600 kilowattia, 6 satelliittia dynaamisella tehonjaolla, niin pärjää myös näissä niin kuin ruuhkahuipuissa tosi hyvin. Eli ne vetää tosi hyvin läpi sitä trafiikkia. Että kyllä on mun mielestä tosi hyvä tilanne ja kyllähän me tiedetään, että myös Nesteen verkosto kasvaa, mutta myös kilpailijat tulee kasvattaa latausverkostoa. Nyt tässä ehkä tämä on vähän kääntynyt silleen, että nyt mennäänkin ehkä vähän etukenossa suhteessa sähköautokantaan. Et jos sähköautoja nyt on se about 100 000, niin suhteellisesti sitten DC-latureita taitaa olla nyt, onko maailmassa jopa eniten Suomessa tällä hetkellä. Eli mut sähköautokantahan tulee tulevaisuudessa kasvaan tosi paljon ja varmasti sitten näille niin kuin tehokkaille latausasemille tulevaisuudessa yhä enemmän käyttöä. No, minkälaisia lataajia me suomalaiset ollaan? Onko sinulla jotain statistiikkaa, paljonko keskimäärin niin kuin kilowatteja otetaan ja paljonko se kestää? No mun mielestä siis ensinnäkin tämä nyt on ihan oma niin kuin subjektiivinen näkemys, mutta siis mun mielestä sähköautoilijat on tosi niin kuin kohteliaita, niin kuin ne huomioi hyvin toisiaan, he ymmärtävät, että sähköautoilu on niin kuin erilaista ja niin kuin huomioidaan muut vaikka sillä, että sit auto siirretään pois latauksen jälkeen
vaikka sitten viettäisikin siinä kohteessa pidemmän aikaa. Joo. Eli tämmöinen huomio, ja tällä hetkellä niin kuin tietenkin kokemusta eniten näistä matka-asemista, niin ehkä semmoinen niin kuin tyypillinen lataus on jotain, tai keskimääräinen on siinä niin kuin noin 30 kWh:ta. Joo. Toki sit on niitä, ketkä sit lataa enemmän ja niitä, ketkä vähemmän, mutta siinä on se keskiarvo. Lataustehoja, piikkitehoja ollaan myös katsottu, että lähtökohtaisesti lähes aina on niin, että auto rajoittaa sitä latausta, että Nesteen asemilla se laturi pystyisi kyllä antamaan enemmän tehoa. Niin täällä on 250 800 voltilla kilowattia, 800 voltilla ja 160 kilowattia näillä yleisimmillä 400 voltilla. Kyllä. Lataustehot niin kun siitä auton rajoittamisesta huolimatta on kumminkin tosi hyviä. Silleen, se tyypillinen lataus on jotain ehkä matka-asemilla semmoinen 30 minuuttia, 45 minuuttia joskus, riippuen sitten, että miten porukat pitää taukoa. Joo. Ja ehkä semmoinen niin kuin mielenkiintoinen detalji on sitten tietty nämä niin kuin tosi nopeasti lataavat autot, eli vaikka jotain Kia ja Hyundaita, mitä nähdään, niin siellähän saatetaan vetää niin kuin tosi isot latausmäärät ihan vaan jossain tyyliin 10 minuutissa, kun ne autot pystyy ottamaan sitä tehoa niin hyvin vastaan. Ja toi on varmasti semmoinen niin kuin tulevaisuuden juttu, että tulevaisuudessa yhä useammat autot pystyy ottamaan tosi korkeita lataustehoja. Eli myös se tulee sitten muuttumaan tässä markkinassa, että sun ei sen niin kuin latauksen keston takia tarviikaan olla enää 30 minuuttia, vaan sä selviitkin 10 tai 15 minuutissa, niin verrattuna tankkaukseen siinä ei olekaan sit kovin iso ero enää. Joo, kyllä se 10 minuuttia menee, kun käy vessassakin äkkiä. No kyllä, joo. Ja siitä kahvit hakee ja muuta, niin äkkiäkäs se hurahtaa. Ja matkaa tehdessä tietty aina välillä on hyvä pitää pikku breikkiä muutenkin. Joo. No mites, olisiko sulla jotain terveisiä suomalaisille sähköautoilijoille? Sä sanoit tuossa äsken, että suomalaiset on hyvin käyttäytyviä, mutta onko jotain, mitä sä toivoisit tai haluaisit lähteä terveisiin? No terveiset varmasti, siis iso kiitos kaikesta siitä positiivisesta palautteesta, mitä ollaan saatu, niin se on ollut todella mukavaa ja rohkaisevaa tässä, kun tätä verkostoa laajennetaan. Et hyvin on sähköautoilijat löytänyt tiensä Nesteen latausasemille ja ehdottomasti erittäin paljon tervetuloa niille uudestaan, ketkä ovat jo käyneet. Meillä on paljon jo vakioasiakkaita, mutta ne, ketkä ei ole käynyt, niin tulkaa ihmeessä kokeilemaan ja toteamaan, että nämä on oikeasti tosi hyviä latausasemia. Ja nopea ja helppo lataus, se on se meidän juttu, ja Nesteen asemilla yhdistyy tosi hienosti hyvä latauskokemus ja virkistävä tauko. Eli nyt kun seuraavia kesän reissuja teette, niin kattokaapa, että missä sit on Neste MY uusiutuva lataus ja tulkaa lataamaan. Joo. Ja siis mun täytyy vielä sanoa, että mä pidän niin kuin Nestettä tällaisena premium-asemana sen takia, että täällä on aina isot ruudut. Ei tarvitse pelätä, että kolhis naapuriautoa tai että naapuriauton lapset kolhis mun koeajoautoja. Ja sitten monesti on katoskin. Tässä ei nyt ole katosta, mutta niinku niissä 6 aseman tai 6 laturin paikoissa taitaa olla kaikissa katos. Kyllä, joo. Eli nämä on niitä pieniä juttuja, mitä me ollaan pyritty huomioimaan. Kun tultiin markkinoille hieman niin kuin jälkijunassa, niin ajateltiin, no mitä kaikkea voisi tehdä niin kuin vähän eri tavalla. Ja esimerkiksi nämä leveät ruudut oli semmoinen havainto, kun käytiin Norjassa vähän benchmarkkaamassa, että minkälaisia latausasemia siellä on, niin siellä monessa paikassa hyvä, kun päästiin autosta ulos. Joo, tää on kyllä hyvä. Ja sitten, että on selkeästi merkitty myöskin. Kyllä. No mut sitten hei, varmaan pysäytetään, katsotaan miten se korttilataus lopetetaan sitten. Onko se yhtä helppoa kuin aloittaminenkin? No sehän on kyllä, että voidaan lopettaa se vaikka samalla kortilla. Senhän voi lopettaa myös autosta että mikä on ehkä sit aika niin kuin yleinen. Mutta me voidaan lopettaa se samalla kortilla. Eli painetaan lopeta ja nyt laitetaan sama kortti. Nyt se kysyy, että haluanko lopettaa latauksen pisteellä 3. Kyllä. Lataus päätetty.
Eli nyt kuitti me saadaan sen jälkeen, kun se lataustapahtuma on lopullisesti päättynyt ja sitä varten meidän pitää irrottaa toi kaapeli. Joo. Ja nyt sä vaan siitä avaat sen auton lukituksen, että sä saat sen kaapelin. Noin. Ja me voidaan nyt sitten ottaa kuitti täältä. Painetaan kuitti. Mehän oltiin pisteellä 3. Niin sieltä se nyt tuli. Ja siitä sitten voi vaikka ottaa valokuvan halutessaan, jos haluaa sen sitten itselleen sähköisen. Ja appi löytyy myöskin, että ei ole pakko käyttää korttia Kyllä. myöskään, jos tykkää appista. Ja appissahan toki sitten niin kuin kuitit on automaattisesti valmiina, mikä on sitten yksi appin etu ehdottomasti. Mutta siis korttimaksu todella helppo. Eli ihan pari painallusta ja se on siinä. Joo. No mut hei, tää oli hieno pätkä tähän kohtaan, niin ei muuta kuin nyt me sitten lähdetään ajelemaan ympäri Suomea ja Kyllä, kiitos. Katsotaan missä kaikkialla näitä nyt sitten alkaa popsahtelee taas uusia asemia, niin mikä on seuraava avattava asema? Seuraava tulee olemaan todennäköisesti itse asiassa tosi mielenkiintoinen kohde ja tämmöinen niin kuin uusi aluevaltaus meidän verkostossa tulee olemaan kauppakeskus Mylly Raisiossa. Eli se on siinä Turun Kehätiellä, yksi Suomen parhaita kauppakeskuksia, niin sinne aukeaa latausasema. Sitten tässä aukeaa myös, saadaan Pohjanmaalle ensimmäinen, tulee tonne Jalasjärvelle Jalastuuleen. Joo. Tästä näitä sitten alkaa niin kuin tulee ja syksyllä tulee sitten tosi paljon, aika lyhyessä ajassa avataan sitten latausasemia. Mutta tosiaan sitten vuoden loppuun mennessä Suomessa lähes 40 suurteholatausasemaa, niin alkaa jo verkostolla olemaan enemmän kokoa kuin aikaisemmin ja eihän se siihen jää ja kerrotaan sitten ensi vuoden pläneistä tarkemmin sitten taas latausverkoston nyt ryhmässä jossain vaiheessa, mutta keskitytään nyt tähän vuoteen ja sinnehän me sitten aina postataan, kun uusi asema on avattu, sen näkee sieltä, ei muuta kuin sitten vaan lataamaan näille uusille ja nykyisille, että lämpimästi tervetuloa. All right. Kiitos paljon tästä ja teille, jotka ette ole vielä tilannut kanavaa, niin käykääpäs tilaamassa. Se auttaa aina kanavan toimintaa ja käykää kommentoimassa, mitä olette tykännyt Neste-latauksista ja käykää myös tykkäämässä videosta ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Hei hei! Kiitos, moi!